No hei hei ja hyvää perjantaita kaikille. Kun on perjantai, niin on Fisher Fridayn vuoro. Ja tänään tästä kirjasta 60 muistorikkaita shakkipeliä katsomme Fisherin pelin Julio Bohania vastaan. Mä ajattelin taas lausuminen, se on joka kerran yhtä ajankohtaista. Ja pelattu tosiaan Tukholman kansainvälisessä turnauksessa, josta sitten oteltiin pääsystä tonne MM-otteluihin asti. Tätä on tosiaan pelattu 1962. Ja lähdetään peliä katsomaan. Tässä valkeilla on Fisher. Mitäs Fisher pelasta? Fisher on se kuuluisa sloganin, että E4 best by test. Niin E4 hän on sitä mieltä, että se on se paras. No niin, ja vastustaja tulee C5. Fisher on kovin mielissään, koska hän tykkää kyllä pelata tätä sisilialaista molemmilla väreillä. Ja tää lähtee täältä niinku Neidorfia kohti. Eli nyt ollaan Migo Neidorfin mukaan nimetyssä avauksessa, jossa musta on pelannut yllättävän paljon sotilailla. Ja se on silti ihan ok, koska valkeilla ei oikeastaan tapaa, että keskustaa avata kovin nopeasti, niin tässä pelataan vähän poikkeuksellisen paljon sotilailla. Ja tässä on yleisimmät siirtymät tässä vihreillä nuolilla merkattuja. Eli lähetti E3, lähetti G5, lähetti E2, lähetti C4 ja F3. Mutta tässä pelissä ei tullut yksittäkään niistä suosituimmista vaihtoehdosta, vaan tuli siirto H3. Joo, ja Fisher tässä kirjassa on sanonut, kun musta pelaa tämmöisen A6, niin ehkä valkeakin on sit mahdollisuus pelata tämmöinen vähän erikoinen siitä tai toisen puolen lautaa. Mutta mä katselin, että tätä on niin viime vuosinakin ihan pelailtu. Ja tässä nyt yleisimmät oli vissiin toi E5, E6, sitten täällä on nämä B5-vaihtoehto kanssa ihan yleinen ja G6, mutta tässä pelissä tuli siitä ratsu C6, mutta jos tulisi esimerkiksi E5, niin mihin te tällä ratsulla lähtisi sitten liikkeelle? No siis A6 yksi ideoista on, että B5 uhataan, niin sinne ei nyt luonnollisesti mennä. Mutta mihin te menisitte? Niin tässä avaus setupissa tai tässä kuviossa, kun pelataan näin, useinhan ratsu menee B3, mutta toisaalta toiset sanoo, että se on pikkasen huono. Se on vähän huono ruutu siellä, koska ei sillä oikein ole niin kuin ruutuja, mihin se menee sen jälkeen. Se on enemmänkin vähän niin kuin varastossa, että sitten mietitään myöhemmin, että mihin sitä siirretään. Mutta tänne E2 se tässä oikeastaan tulossa. Ja tässä Fisher sanoi, että jos tulee esimerkiksi lähetti E6 tässä, niin sitten G4 päästään pelaa. Ja tässä oli Fisher sanoi, että siis periaatteessa musta vapautus siitä sisilialaisessa avauksessa on tämä siirto D5. Sitä me halutaan yleensä pelata. Mutta nyt jos sen pelaa tässä asemassa, huomatkaa, että mustahan tulisi lähetillä myös sen takia tänne, että se suojelee tuota D5-ruutua. Niin D5 ei olekaan hyvä, koska nyt kun lyödään, niin kyllähän se nyt ratsulla lyödään. Ratsulla vaan yleensä aina lyödään, jos keskustassa vaihtuu sotilaita, niin ratsu edellä aina mennään. Niin nyt voi pelata lähetti G2, tässä on hyvä diagonaali ja valkea on aika tyytyväinen tässä, jos tällaiseen pääsee. Ja huomatkaa myös, että tämä ratsu aika kivasti suojaa toista ratsua, niin näin. Mutta sen sijaan sitten G4 jälkeen voi pelata ihan hyvin H6 ja sen jälkeen on tässä valkeilla etu, mutta ei ihan hirveän isoa. Mutta pelissä sitten mennään sit siihen niin. Tässä olisi näitä muitakin vaihtoehtoja, mutta pelissä tuli ratsu C6. Ja nyt tuli heti G4, eli valkeen idea on pelata tätä nopea G4 ja se on suojattu sotilaalla. Ja olemassa sellaisia muunnelmia, jos musta pelaa E6 ja sitten valkeen tulee täältä. Olikaa se keresätäkki vai mikä se nyt olikaan, mutta tässä näin niin ollaan suojattu sotilaan. Valkeen pelaa yllättävän paljon sotilailla ja nyt musta tässä päätti käydä lyömässä tuonne D4ään. Eli pelissä tuli näin, ratsu lyö D4, dami lyö D4 ja sitten E5. Puhataan tuota kuningatarta ja sitä pitäisi nyt vähän siirtää. Ja mihin te menisitte? Joo, tässä nyt näyttäisi olevan vain vähän niin kuin huonoja vaihtoehtoja, koska tässä on, emme nyt haluttaisi kotiinkaan mennä. Ja jos me jäädään näihin ruutuihin, johonkin näistä kolmesta, niin se menee aina jonkun lähetin tielle. Mutta kun mehän ollaan pelattu siirto G4, niin eiköhän se ole sitten merkki siitä, että me halutaan vielä lähetti G2. Eli itse asiassa D3 on hyvä paikka. Se ei ole kenenkään tiellä ollenkaan. Sinne vaan. Ja tässä Fisher sanoi, että tässä pitäisi pelata kulma nyt heti lähetti E6, sanoi Fisher. Mutta sitten näin, mutta itse asiassa tässä kannattaa pelata ehkä heti vaan G5 siitä huolimatta. Ja mutta tässä on se, että tavallaan joustavuushan tässä on, eli tuo lähetti ei ole nyt jumissa tuolla C8, vaan se on tuossa E6 aika hyvällä paikalla. Mutta itse asiassa sen sijaan, että se tekisi tuon lähetti E6, mitä Fisher suositteli, niin
tässä on tietokoneen mukaan ja on pelattukin eniten tätä H6, eli pelataan näin. Estetään, että sotilas pääsee tonne niin, että se on ratsun pitäisi liikkuu, vai tietysti jos tulee G5, niin sit se vaan lyödään, ja toki se voi pelata, mutta lyödään sitten pois ja peli jatkuu. Tämä on suhteellisen tasaista sitten pelinä, mutta tuli lähettien 7, josta ei tykännyt. Ei Fischeria, eikä ole syytäkään, eli nyt valkeen toi G5. Kuulemma joku oli joskus pelannut tuossa B3 ja tuommoista asemallista. Tässä on, se on iso vaikeaa väli shakkipelissä, että jos pelaa tämmöisen asemallisen, niin vastustaja sitten saa tehtyä vähän mitä haluaa, niin se on tärkeää ymmärtää, että missä vaiheessa kannattaa iskeä ja missä vaiheessa kannattaa vähän odotella. Ja tässä kannattaa nyt iskeä, Fischer pelasi G5. Ja jos ratsumis H5, mitä olette sitä mieltä? No, siinä on se vaan ongelma. Nythän tuota sotilasta kyllä uhataan, niin kun se suojataan ja sen jälkeen sitten toi lähettien 2 idealla, niin mustalla on tässä jo hieman ongelmia tässä asemassa. Ja luultavasti joutuu hyppää tuohon F4 kohta, jolloin se voidaan sitten lyödä pois. Ratsu tuli D7. Nyt näyttää siltä, että musta uhkaa lyödä tänne, mutta kysymys on hyvä, että uhkaako se, koska daamihan voisi lyödä tuossa sotilaan. Tässä Fischer sanoi, että olisi ehkä voinut palata H4. Ja sitten voi olla, että ratsu tulee tähän, niin daami jää tuohon jopa F3, sanoi Fischer. Tämmöiseen ruutuun, ja valkeilla pitäisi olla tässäkin ihan hyvä peli. Mutta valkeilla pelasi tämmöisen vähän asemallisen, että pelataan lähetti keitetään. Tämä on esimerkiksi vähän outoa, että nythän se voisi lyödä sen G5. Mutta sitten, eli valkeilla oli valmis hukkaa tässä aikaa. Mutta nyt me voitaisiin syödä tuo D6, ja nythän musta ei voi tornittaa, jotenka sitten pitäisi jotain tehdä, ja musta kannattaa yrittää tulla vaihtaa kuningattari, se onnistuikin siinä. Ja tämä on aika mielenkiintoista, koska tämän G6 jälkeen tämmöisen muunelman Fischeranto tässä kirjassa sanoi, että no valkeilla on jotain etua, mutta ei ehkä kovin isoa. No mitä on taas shakkitietokone mieltä? Se on sitä mieltä, että valkeilla on yli sotilaan etu ja huomattavasti parempi peli tässä. Eli tämä on aika isokin etu oikeastaan. Niin, tälleen olisi voinut pelata, mutta valkeilla olisi varmaan säilynyt silti etu, jos olisi tullut tuo lähettely G5, mutta tuli ratsu C5 heti, ja tästä ei Fischer tykännyt kyllä. Mutta tämä on jo vaikea asema mustalle itse asiassa. Valkeilla tekee luonnollisesti pitkän tornituksen, Fischerhän sitä tykkäsi muutenkin pelata tällaista peliä. Ja nyt valmistautuu, että se voisi palata ratsun tuohon D5, mutta silloin aina hyvä pitää huoletta, että solttu olisi suojattu, eli valkee suojaa sen sotilaan. Nyt voidaan palata joskus ratsu D5 ja näin. Ja tuli musta pelas torni C8. Musta näyttäisi olevan jotain hyökkäystä, mutta se on vähän niin kuin silmänlumetta, että ei sillä oikeasti ole. Tässä Fischer kirjoittaa kirjassa, että tämmöinen siirrosta kunkku B1, niin sellaiset kuulemma amatöörit, eli ei niin taitavat shakin pelaat, on sitä mieltä, että tämä on niin kuin ajan hukkaa helposti. Et miksi me siirrytään kunkku sivulla? Mutta se on kuulemma hyvin tämmöinen kätevä puolustussiirto, ja mennään pois tuosta C-linjalta. Siellä voi tulla kiinnityksiä ja kaikkea muuta. Sitten usein se menee pois tältä diagonaalilta myös, josta voisi tulla hyökkäystä. Ja sitten se on usein jopa suojaton sotila, ainakin tässä tapauksessa, joka on hyvä juttu. Ja joskus se voi olla, että se myöhemmin menee jopa kulmaan, jotta torni pääsee B1, jos on tarvetta suojata B2. Mutta se on siis Fischer kirjoittaa tässä, että koska ei tiedä ollenkaan milloin salama iskee, että sitä on enemmän tai myöhemmin siitä on hyötyä. Ja muistan jonkun mun pelin, kun mä vastustaja tuli daamilla uhkaa tuota A2, ja mä en halunnut suojata sitä, koska mä en halunnut käyttää kuninkaansiirtoa aikaa. Sitten mä hävisin, kun olisi pitänyt vaan tehdä se kunkku vaan B1. Eli se on hyvä puolustus siitä, ehkä unohtako tuota. No, musta rupesi ratsulla nyt tekemään jotain hassua. Tämä on kyllä yleensä, tämä ratsuperuttelu on kyllä ollut jo kautta historian aika vaarallista, mutta musta haluaa tuoda sitä ratsua tuohon C4-ruutuun. Tuohon noin, niin se aikoo tehdä sitten tällaista manöveerausta tänne näin. Mutta siinä menee aika. Musta on ehkä pitänyt yrittää F6, vaikkakin valkeilla säilyy tässä kyllä etu esimerkiksi vaikka H4 jälkeen. Niin. Mutta tässä on mustalla vähän ahdas asema. Mutta tuli tuo ratsu D7 ja siihen sitten H4 valkea lähtee. Nyt se valmistelee sitä, että se voi kohta. Tai itse asiassa mitä se valmistelee? Se onkin hyvä kysymys.
Se näyttää siitä, että se tuli vaan suojattaa G5, mutta itse asiassa tämä lähettiä on nyt sehän semmoinen. Täällä ei oikein ole hyviä ruutuja, semmoisia hirveän tehokkaat ruutuja. Tällä diagonaalilla niin sitä suunnitellaan, että se tulee H3 ja haluaa tulla vaihtaa ton lähetin pois tuolta. No niin, katsotaan miten menee. Tuli muistuttu pelaa B5 ja hyvin luonnollinen siirto. Ja nyt tuli lähetti H3. Ja nyt jos tulisi B4, niin sitten vaan ratsulle D5. Ja tämä on nyt vähän semmoinen asema, että muutenkin tässä sisilialaisessa tämä lähet, vaaleutuneen lähetti mustalla on aika tärkeä. Tummarutuneen on tässä vähän huonompi. Mutta vaaleutuneen on aika hyvä, koska se uhkaa suojaa hyvin ruutuja, että sitä yleensä ei haluta vaihtaa ainakaan ratsuun. Lähetti ehkä, mutta ei ratsuun. Tämmöinen on sitten aika hyvä valkeille. Dominoi täysin asemaa ja hyvät lähetit ja näin. Niin valkea aika hyvä etuos. Tämä jos pienelle tulisi, mutta sitten ratsu B6 toki voisi yrittää. Ja tässä on itse asiassa aika yllättävää. Mustahan on tulossa ratsulla tonne C4. Ja tässä niin kuin hieman yllättäen valkea vaan haluaa vaihtaa sen pois. Joka tuntuu vähän oudolta ratkaisulta. Mutta idea on se, että päästään pelataan ratsu D5. Sitten jos se syödään, niin mitäs sitten? Syödään torni. Ja jos sitä syödään, niin sitten me voidaan tehdä jopa tällä lailla, että vaihdetaan vaan kaikki ja syödään D6 pois. Ja valkeilla on aivan hirveä iso etu. Mutta musta päätti lyödä tuon H3 pois ja valkeet sitten löi sen takaisin. Nyt on tuo D5-ruutu jäämässä valkealle. Ja tässäkin hieman yllättävä ja opettavainen kuvio. Luulisin, että teitä nyt haluta tummarutus lähdettiin vaihtaa. Mutta nyt on tärkeää ajatella se, että mitkä kevyet upserit jää jäljelle tämän jälkeen. Ja sinnehän jää jäljelle. Musta on tuommoinen surkea, huono, tummarutuneen lähetti ja valkelle aivan loistava ratsu keskelle lautaa. Hyvä esimerkki tilanteesta, jossa ratsu on vahvempi kuin vastustajan lähetti. Vaikka yleensä lähetit on vähän parempi. Ja tässä kuulemma, jossain venäläisten kirjoittamassa sakkiopuksessa oli semmoinen, oli 62 vuoden Venäjän tämmöisessä yearbookissa, sakkikirjassa, niin sanotaan, että Fischerillä on tässä hirveä intuitio ja musta ei ole menossa, eikö siis valke ei ole menossa tässä torni loppupeli, jossa olisi solttu enemmän valkeella. Mutta siis oikeasti siellä sanottiin yearbookissa, että miksi ei valkea pelaa näin ja taas ollut kanssa tosi hyvä valkeelle. No oletteko te samaa mieltä? Onko tämä tosi hyvä valkeelle? No ei tämä nyt ole kovin hyvä valkeelle, kun musta voittaa yhdellä siirrolla. Fischer vaan tässä pointtina oli se, että siellä on aikamoisia virheitä siellä näissä yearbookissa näköjään. Joo. Että sellaista vähän hassua. Venäläiset tarkkana siellä, kun hyviä oottekin. Niin valkea pelaa F4 ja avaa tuota peliä. Ja nyt se pitäisi ehkä syödä. Ja se syötiinkin, muutenhan tässä tulee F5 ja aivan ylivoimaista peliä. Nyt musta voi toivoa jotain saavansa, mutta musta on toi D6 kyllä aika monen heikkous tuolla. No, daami D7, mitä se uhkaa? No se uhkaa tornia. Ja Fischer näki se, hyvä Fischer. Fischer pelasi tällaisen. No mitä ihmettä, aikooks Fischer vaihtaa kuningattari? No ei se oikeastaan aio, koska tämän jälkeen niin syödä sitä takas. Ai miksei? No sen takia, että me syödään tuolta ensin yksi lähetti ratsuhaarukalla. Ensin ilmatteeksi tuolta pois. Ja sitten me syödään toi kuningatar. Ihan sama melkein kummalla, mutta ehkä jopa ratsulla, niin toi D6 vielä tippuu vielä vakuuttavammin tuolta noin. Näin, niin sitä ei oikein voi vaihtaa. Eli musta päätti sitten suojata. Musta haluaisi periaatteessa pelata näin, mutta se ei vaan toimi, eikö vaan? Jos tulee lyönti ja ratsu B6, se siitä muunnelmasta. Pakko pelaa C-torni sitä suojaamaan. Valkea tulee nyt tornilla aika kivasti, kolmosriviä pitkin vaihtaa kenttäpuoliskoon ja lähtee iskeä tuonne heikkouksien perään. Musta yrittää suojella epätoivoisesti. Ja tässä Fischer sanoi, että hän tietoisesti ei tehnyt parasta siirtoa. Mutta se ei välttämättä ole ollut näin. Että se voi olla, että se olikin paras siirto, mikä Fischer pelasi. Eli Fischerin mukaan olisi ollut paras lyödä vaan tonne. E7 lyödä tuosta A6 pois ja sitten pelata kulma A4. Tässä tietokone ei tykkää yhtä A4, sitten se haluaisi syödä tuonne vaan daamilla pois tuon sotilaan ja olla tyytyväinen. Niin kulma A4 pitäisi pelata, niin on tässä valkeilla iso etu, mutta voi olla, että jopa Fischerin siirto, jota hän kritisoi itse ja tiesi, hän mielestä tiesi, että tämä ei ole paras, niin voisi silti olla paras. Mutta tämä kyllä näyttää ihan tosi hyvältä, koska musta ei voi koskaan pelata torni C8, siis lyödään vaan ja
Sitten on tuossa toisaalta torni C7 ja näin, niin musta täytyy nyt yrittää saada kuningattarelle vähän liikettä tossa. Jospa se lähtisi liikkeelle tuo valkein kuningatar. Se haluaa nyt pysyä tuon diagonaalin, että saada estettyä tuo torni C8-siirto muun muassa. Niin musta tarjoaa nyt kuningattaren vaihtokauppaa. Ja tässä on ehkä hieman yllättäen, niin valke lähtee vaan karkuun ja näin. Ja nyt sitten edelleen, niin toi taitaa olla vähän niin kuin huono, koska sitten sieltä tulee aina toi ratsu B6-haarukka. Eli jännä, että se daami tuli tuonne D7, mutta samalla kun se tuli sinne, niin sitten se estää, ettei musta pääse pelaa torni C8. Voi harmi. No musta yrittää, että T6 löytää paikkaa elämässä ja musta on ihan pakas tässä. Se on aivan pakassa. Ja daami löi sitten se tuonne H8. Tässä ei kuulemma semmoisen kauneuspalkinnon, mutta mä sanoisin, että me ehkä antaisin se mustalla se kauneuspalkinnon, että se on paketoinut omat nappalansa niin nätisti tuohon jumiin. Ja nyt valkee pelaa varma päälle ottaa B4 pois ja nyt se voi halutessaan tulla kotsyömään nämä sotilaat täällä ja asema on todella selkeä etu. Ja nyt tässä on tämmöinen ihan kaunis opettavainen, että F6 on periaatteessa mitä musta haluaisi tehdä. Eli tietenkin F-linjaa avata ja muuta. Mutta miksi se on tosi huono? Löydättekö te? Miksi tämä on huono? Se on sen takia huono, että tulee dame B3. Eli nyt kun aukesi tuo diagonaali, niin tämä vaan nyt voittaisi. Musta täytyy yrittää H6 saada jotain vastapeliä. Mutta onneksi tuo alarivi, matitkin on poistettu valkealta, ei tarvitse sitäkään varoa. Valke päätti lyödä sinne. Dame lyö takaisin ja sitten täällä on kuningas ja me halutaan avata tätä asemaa. Tuli H5. Ja jos tulee G5, joka on ollut se paras yritys, niin vaikka Fischer tässä sanoi kirjassaan, että pitäisi palata ratsu E2, niin myös ratsu H3 on erittäin hyvä. Jompikumpi, niin tässä ei kyllä edelläkään tuo lähetti toimi yhtään ja erittäin huono asema tässä. Esimerkiksi tällä lailla, että tässä tulee ratsu H3, kunkku H8 ja sitten torni F5, niin tässä ei kyllä toimi paljon mikään tässä. Noin, mutta tuli lähetti G5, musta nyt yrittää aktivoida sitä. Mutta nyt valke lähti vähän uhraille. Mitäs tapahtuu, jos tulee lähettelyä F4? No, sitten me löydään F7. Ja se on paras syödä pois, koska siellä on torni suissa ja kuningatar tulossa. Ja jos tulee näin, niin sitten tehdään semmoinen ylikuormitussiirto. Eli tässä on heikkous, on mustalla tämä. Tässä voisi pelata myös suoraan myös torni F5, mutta Fischer tykkää enemmän tästä torni H5-siirrosta. Niin se nyt vaan voittaa, jos tulee daami F6, niin sitten torni F5. Ja onneksi teillä tämä alarivi Matti enää. A3 on hyvin hyödyllinen, huomatta. Jos ei se olisi siellä, niin bling, bling, blong. Mutta kun se on siellä, niin ai, että siellä me ollaan turvassa. Muista lyö sen vaan takaisin. Nyt näyttää aika kivalta, koska tässä on tämä ratsu ja kiinnitys ja kaikki. Alkaako musta pärjäämään tässä pelissä? No ei se ala, koska peli loppuu pari siirron päästä. Mut kun musta löi sotilaan tuonne G6, niin se avaa tämän diagonaalin täältä. Ei ehkä ihan tuolta, mutta menin pikkasen väärästä paikasta ensin. Toi diagonaali ja valkea hyödyntää. Daami B3. Kaunista. Ja nyt nämä kunkku H8 ei auttaisi mitään. Koska sitten me voidaan vaan lyödä. Ja nyt tässä on se ongelma, että tulee tää tornille G5. Jos se tulisi, tämä ei ole pelijatko kylläkään, niin uhkaa tämä daami H3 mattikuvio liian vahvasti. Niin peli vaan loppuu ja valkea voittaa. Mutta musta vielä yritti lyödä tuon ratson pois, että saataisiin nyt seidas pois. Löydätkö tästä pakattavan shakkimattikuvia? Löytyykö sieltä matin tekijöitä? No, tässä on tämmöinen kiva paljastussakkimahdollisuus. Ja mihin me torni siirrettäisiin. Ja torni liikkuu ei kovin pitkälle. Se on tekevä pienen matkan. Siis myös torni lyö G5 olisi voittanut, mutta paljon hienompi ja jopa tehokkaampi on. Hiljainen torni E5. Yksi siirto vaan ruutu viereen ja uhataan tuota tornia, eli suojelma tuota nappulaa. Ja nyt kun musta tuli sitä suojeleen, niin mitäs me sitten jatkettaisiin? No,
Tässä on aika jännä, että jos valke ei tästä parasta siitä on, niin tämä on aika tasa-asema. Eli sille aika jännä, nyt on tärkeää, että se paras siitä. Mutta se paras siitä ei ole niin vaikea, koska se on vaihdetaan vaan. No nyt mustalo lähetti enemmän. Pitäisikö valkea luovuttaa? No ei pitäisi, koska tässä tulee pakottava shakkimatti. Ja löydätkö sen? Hetkinen. Niin se tornilöjäkasin jälkeen tässä jo luovutettiin, eli peli on jo tässä vaiheessa ollut jo päättynyt, mutta minkälainen matti täältä tulee? Helposti voisi ajatella, että tuolta tulisi joku matti täältä. Ja no, tuleehan sieltä. Tämä on nyt aika jännä, kun tässä on aika monia vaihtoehtoja matin tekemiseen. Eli täällä on erilaisia vaihtoehtoja. Näinkin voi tehdä matin. Sitten se matin voi myös tehdä tuosta shakkaamalla. Molemmat ihan hyviä. Ja jos tulee läitti väliin, siellä on matti. Se kunkku menee tonne, niin mitäs sitten? No, sittenhän mä shakataan tuolta C8:sta ja sitten sieltä tulee matti. Tässä olisikin vaikea päättää, mikä sen matin tekee. Mutta, eli tässä vaiheessa musta luovutti, koska täältä vaan tulee matti tornilla ja kuningattarilla. Ja tää peli sai kuulemma kuin kauneuspalkinnon. Ei tää nyt mitenkään ihan poikkeuksellisen kaunista, mutta tehokastahan tää oli ja ihan hyvä peli. Ja ne, jotka viime viikolla mä taisin jo näyttää tän, mutta tässä on miten tää kisa meni, turnaus meni. Ja siellä huomataan, että kolmanneksi viimeisellä kierroksella oli tää Bull Bohani vastassa. Ja sit toka viikolla oli toi Bertokki, jota katsottiin viime viikolla Fisher Fridayssa. Ja sitten ensi viikolla katsotaan vielä, miten... Mikäs se oli? Mikäs lempinimi? Mun täytyy ehkä selvittää sen. Eli ton lempinimi, ton Korsnoin lempinimi, se oli jotain. Niin. Sitä vastaan katsotaan ensi viikolla peli vielä. Et sitä kohti mennään ja ei muuta kuin hyvää alkavaa viikkoa loppua teille kaikille. Muistakaa pelaa shakkia. Ja semmoinen tietoväläys, että luultavasti koululaisten SM-kisat pelataan lokakuun viimeinen päivä viiva marraskuun eka päivä. Toivottavasti pidetään ja koronat pysyy kurissa. Niin varmaan tuolla Päivölässä, eli en ole itse yhtään järjestelyssä, tai olen jonkun verran, mutta ei massia, ei tule mitään, niin ei muuta kuin haluan vaan rohkaista sinne lähteä kaikki koululaisia nuoria ympäri Suomea ja pelaamaan ja katsomaan, kuka tätä sakkia osaa pelata. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Kiitos kaikille, moi moi!